Kasi. Tuplalevy yhden hinnalla. 32 Super Dance-hittiä. Osta Dance Now 8, se paras. Levottomat sielut plus paljon muuta. Tilaa nyt Canal Plus. Tällä kierroksella Vikingloton päävoittoa pienemmät voitot maksetaan kaksinkertaisina. Ja päävoitto on edelleen miljoonia puhtaana käteen. Euroopan liiga jatkuu tammikuun 4. alkavilla puolivälierä otteluilla ja huipentuu 24. ja 5. päivä pelattavaan 4 joukkueen lopputurnaukseen. Euroopan liigan ratkaisut tammikuussa 4. Englantilaista laatujännitystä. BBC:n tuotantoa oleva Hiljainen todistaja jatkaa 4. ohjelmistossa keskiviikkoisin kello 22.